Meillä on täällä Mankelista tänään suuri harmonikkakilpailu, joka on meidän jännittävä kisamme. Tämän illan aikana yhteensä kolmella harmonikkataiturilla on kullakin noin puoli minuuttia aikaa vakuuttaa illan tuomari omasta taituruudestaan tämän vaativan soittimen käsittelyssä. Meidän tuomarimme on, tervetuloa, fysioterapeutti Jaana Kuisma. Hei vaan. Pystytkö puhumaan yhtään kovempaa, kun mulla on sirissyt toi korva niin 8 vuotta, niin mä en oikein kuule niin tänne ylös. Asia selvä, kiitoksia. Tervetuloa Jaana Kuisma ja näin oikein. Saanko sen torven vielä siitä? Näin saan rouva Kuismalta torven, joka toimii äänimerkkinä, kun haluan kutsua tänne kilpailijan numero 1. Tervetuloa, lehtori Topi Marjamäki. Siihen istumaan, ole hyvä. Hei hei. Hei hei. Ja Topi, kuinka kauan olet soittanut hanuria? No, tätä nyt seuraavaa kappaletta mä oon harjoitellut tätä larko-osaa niin 60 vuotta, mutta sitten mennään nopeampiin osiin sitten vasta vanhempana. Onnea matkaan ja nyt on aika sitten vakuuttaa. Ja tuomari Kuisma tulee tähän nyt. Niin mä ajattelin, jos mä tuisin tähän, kun mä en oikein kuule tonne ylös, niin mulla toi sirinä nyt niin paha, niin mä ihan tähän lähelle. Tästä alkaa Topin suoritus. Meidän suuri harmonikkakisa jatkuu ja kilpailija numero 2 on nimeltään Sami Majamäki. Morjes Sami, kuinka vanha sä oot? 13. Kuinka kauan oot soittanut hanuria? Kohta 5 vuotta. Nyt sulla on sitten Sami 30 sekuntia aikaa vakuuttaa tuomari. Tosta se lähtee. Aika on täynnä. Hyvä Sami! Ja tähän tuomarin lyhyt kommentti. Jaana Kuisma. Aha. Ja niin. Mikä olikaan kysymys? No olemme nyt tässä tilanteessa, mitkä ovat Samin mahdollisuudet. Kiitoksia Jaana Kuisma, näin hän jää miettimään. Suuri harmonikkakisamme on saapumassa päätökseen. Jäljellä on enää yksi kilpailija. Hän on kilpailija numero 3. Tervetuloa, Andy Jaakkola. Sä haluat käydä, otetaan. Näin. Joo, kiitoksia, kiitoksia Samuli. Ja Andy, olet nyt sitten pitkän taipaleen tullut tähän kisaan. Millä mielellä? Minä olen harjoitellut 2 vanhasta niin 16 tuntia päivässä niin kuin 45 vuotta. Ja nyt on näytön paikka. Älä muuta sano, kaikki 30 sekunnissa. Sepä se. Niinpä. No näinpä, niinpä. Sanotko paikoille valmiit hep? Paikoillanne valmiit hep. Kiitoksia Andy Jaakkola. No niin, ja Samuli odottaa vielä vuoroansa. Meillä on tässä hieman lähetysaikaa jäljellä ja me joudutaan katsoa tätä tilannetta. Nyt mä oon odottanut kyllä jo. Joo, kiitoksia. Otetaan ihan rauhasti. Tilanne alkaa olla vähän... Voittaja rupeaa olemaan selvillä. Me, tätä täytyy nyt selkiyttää koko tilannetta. Voisiko tuomari mennä? Tuomari, ole hyvä. Me sinne. Andy menee odottaa sinne lämpiön, samaten Samuli. Mene nyt. Ole hyvä. Mene nyt. Näin. Rauhoitetaan tilanne täällä Mankeli-studiossa. Meidän harmonikkakisa huipentuu täällä suureen loppuesitykseen, jossa
Kilpailijat vielä pyrkivät vakuuttamaan tuomarin. Topi Marjamäki, Sami Majamäki ja Andy Jaakkola. Kiitoksia. Ja täällä meidän tuomarimme Jaana Kuisma. Haluatko yleisesti luonnehtia tätä kilpailutasoa? Taso on hyvä, mutta kyllä voittaja mun mielestä on erottunut jo pidemmän aikaa aivan selkeästi. Nyt saan... Arvaa, missä se kuori on. No? Se on mun takapuolen alla. Tuu hakemaan. Vitsi, no. Vitsinä. Näin. Leikki sijansa saakoon. Olen saanut käteeni kuoren, joka sisältää tämän illan harmonikkakisan voittajan nimen. Hyvät naiset ja herrat, harmonikkakisan voittaja on kilpailija numero 3, Andy Jaakkola! Olet juuri voittanut veneretken tuomarin kanssa. Oikein paljon onnea. Ei sitä saisiko sitä rahan? No, katsotaan näin. Andyä varmaan jännittää vähän. Annetaan oikein huikeat aplodit näille meidän ihastuttaville kilpailijoille. Rakkaat katsojat, kiitos teille seurasta. Oli hienoa, että olitte kanssamme tänään. Me tapaamme viikon kuluttua, eli ensi perjantaina. No. Samuli. No nyt tää sun show on ohi kyllä, et tota, sä kuulet, että tänne huutaa tuolla. No tänne se mikki nyt. Okay. No, otetaan Samuli, herkkä Samuli, lyhyt biisi ja nopeasti. Yeah.